Moikka moi! Taas jatketaan noin 15 minuuttia yin-harjoitusta. Ja itse asiassa me tehdään myös hengitysharjoituksia tässä samassa, niin ei ole aina vaan niitä staattisia pitkiä asanoita. Tänään me aloitetaan hengittämällä ja hengitys on ehdottomasti se tärkein asia. Ja sen hengityksen jälkeen tulee asana ja asana on työkalu. Ja mitä paremmin me hengitetään, sitä paremmin meidän kehossa kaikki virtaa, sitä enemmän me saadaan irti kaikesta, mitä me tehdään meidän keholla. Ja silloin kun me hengitetään kunnolla, meidän energia virtaa, silloin meidän mielikin on kirkas ja meidän tie on selkeä. Nyt sulla on siellä toivottavasti se viltti, pyyhe, joku koroke. Tarvitaan tänään myös, jos sulla oli se blokki, puhun koko ajan hiekkasäkistä, kahvipaketti tai joku paksu kirja. Ja tuut risti-istuntaa siihen korokkeen päälle ja koitat saada istuiluut pois alta niin, että sä pääset istuiluiden ohi sinne välilihan päälle, koska silloin kun sinne tulee se alaselän luonnollinen kaari, silloin ranka automaattisesti pitenee ja rintakehä pikkasen aukeaa. Ja silloin me päästään sellaiseen suoraan linjaan, että jos sä tuot kämmenen tämän alareunan kulmakarvojen väliin ja sieltä keskisormella kosketat päälakeen, nostat leukaa pystyyn. Siellä on sun pään korkein kohta, se missä vauvana on ollut aukille. Eli me halutaan, että se olisi se suora linja sieltä pään korkeimmasta kohdasta ylös kohti taivasta, ranka ja sieltä se välilihan kohta, niin sit me ollaan suorassa linjassa. Ja silloin meidän keuhkot saa optimaalisen tilan hengittää. Sitten meidän kehossa on vielä 4 kulmaa, meidän tärkeimmät 4 kulmaa, kun ne on suorassa, silloin me ollaan kääntyneenä oikealle maksan päälle eikä vasemmalle sydämen päälle, eikä silloin meidän lantio on vinossa. Eli tuo kädet sinne polvien päälle, pyörätät kevyesti oikeita olkapäätä taakse ja tuot vasenta puolta lantiosta taaksepäin. Ja sitten kehon risti viittaa, vedät näitä kulmia vastakkaisiin suuntiin. Pyörätät vasenta olkapäätä taaksepäin ja mietit oikeata puolta suoliluusta taaksepäin ja näitä kulmia vastakkaisiin suuntiin. Siinä on sun kehon 4 kulmaa. Ja kun nämä 4 kulmaa on suorassa, silloin sun lantiokin on suorassa. Silloin kun lantio ei kierry, silloin sä seisot tasaisesti molemmilla jaloilla. Mitä vakaammin sä seisot, sitä vakaammat juuret sulla on. Ja sitä vähemmän ulkopuoliset asiat horjuttaa sun omaa sisäistä rauhaa ja sun omaa tilaa, kun sä seisot vakaana. Ja kun sä seisot vakaana, se määrittelee sen, miten sä kävelet, ja se, miten sä kävelet, näyttää sen, miten sä oot tässä maailmassa. Tuo kädet polvien päälle, sulje silmät ja lähde tietoisesti hengittämään, mutta älä vielä pakota hengitystä mihinkään. Ja sitten mietit, että hengität vatsaan, sitten täytät rintakehän, hengität ihan sinne ylös hartioihin saakka. Ja ota sisäänhengitys nenän kautta. Ja huokaset oikein kunnolla suun kautta ulos. 2 kertaa vielä syvä sisäänhengitys nenän kautta. Huokaset suun kautta ulos. Ja kerran vielä sisäänhengitys nenän kautta. Ja huokaset suun kautta ulos. Sitten tuo kädet ylös kohti kattoa, ojentaa, että on korvien kanssa samalla linjalla. Ota ote vastakkaisista kyynärpäistä. Kämmenet on kupit, ne sopii sun kyynärpäihin. Ja kehystät kasvot. Näin sä saat linjattua sun hartialinjan suoraksi. Nostat vähän leukaa pystyyn, ota sisäänhengitys. Ja huokase suun kautta ulos. Hyvä, sit vapauta oikea käsi lattiaan. Kato, että vasen istuilu pysyy kiinni siellä viltissä. Käännä vasen pikkurilli alaspäin. Koukistat oikeita kyynärpäitä, kurotat vasemmalla kädellä sinne oikealle. Pidät vasemman ojentajan korvan kanssa saman linjalla. Paina kevyesti oikeata kämmentä lattiaan niin, että sä nostat oikeata puolta rintakehästä ylöspäin. Ja käännä katse vasemman kainalon alle. Ota sisään hengitys nenän kautta. Huokase suun kautta ulos. Ja palaat takaisin keskelle. Ota kädet polvien tai reisien päälle, pyörätä kevyesti hartioita taakse, ota sisään hengitys nenän kautta. Ja vapauta suun kautta ulos.
Tuo kädet ylös kohti kattoa, kohti taivasta. Ota ote vastakkaisista kyynärpäistä, mutta nyt toisinpäin, mikä tulisi automaattisesti, eli se vastaote. Linjaat taas kyynärpäät kämmenien sisälle. Ojentajat korvien kanssa samalle linjalle. Nostat leukaa vähän ylös. Tunnet lapojen välin. Ota sisähengitys nenän kautta. Ja vapauta suun kautta ulos. Sitten vapauta vasen kämmen lattiaan, koukista vasenta kyynärpäätä, tuo oikea käsi pään yli, käännä pikkurilliin alaspäin. Paina vasenta kämmentä lattiaan, nosta vasenta puolta rintakehästä pikkasen ylöspäin, kurkkaa oikein kainalon alta. Sisähengitys kurottaa oikeata kättä, oikea istuinluu pysyy viltissä. Ja ulos hengitys, vapauta suun kautta ulos. Hyvä, palaa takaisin keskelle, kädet polvien päälle. Ja sisähengitys nenän kautta. Ja huokaset suun kautta ulos. Hyvä. Ota muutama hengityskierros vielä tässä. Tunnustele sitä tilaa, mikä sinne on tullut. Hyvä, sit sä voit avaa silmät. Sä voit istua vielä siinä korokkeen päällä ja avaat jalkoja auki sivulle. Tuo kädet sinne polvitaipeiden alle ja vähän nostat niitä koukkuun niin, että varpaat osoittaa suoraan ylöspäin. Sitten sulla on siellä se kirja tai blokki tai kahvipaketti. Tuot sen kasvojen eteen. Seisot siellä, istut siellä välilihan päällä, selkä suorana. Ja sitten tuot kyynärpäät sinne blokin päälle. Ja jos ei se tapahdu tänään, niin sit tuot vaan kädet ja suljet silmät. Eli heti kun sä saat tuntumaan sinne sisäreisiin, sä pysähdyt siihen. Sä et lähde väkisin menee ohi sieltä, vaan pienimmässäkin sensaatiossa pysähdyt. Ja sit sä hengität, ja me ollaan tässä useampia minuutteja, ja meet sen kehon ehdoilla eteenpäin ja hengität sinne tilaa. Jos oot tosi liikkuva, voit totta kai tulla ihan sinne alas asti ja sä et tarvitse blokkia mihinkään. Mä huomaan, että mulla on esimerkiksi sisäreidet nyt aivan jumissa. Eli mä joudun nostaa tätä blokkia ylöspäin, ja sitten mä tuon kyynärpäät sinne blokin päälle ja kämmenet yhteen. Sitten mä tuon vielä peukalon tyvet sinne kyynärpäin, nenän ja kulmakarvojen sinne tyveen niin, että mä nojaan mun pään painolla sinne peukaloihin. Sitten mä samalla saan aktivoitua siellä akupisteitä. Ja rentoutettu pään. Ja hengitys kulkee vatsaan. Ja heti kun huomaat, että mieli lähtee karkaamaan jonnekin, tiedostat sen ajatuksen, mikä sieltä tuli, mutta sitten nopeasti palaat taas takaisin kiinni harjoitukseen. Päästät irti ja mietit, että ne ajatukset on vähän niin kuin pilviä taivaalla. Ne tulee ja menee, ne koko ajan liikkuu ja sitten sä suljet silmät ja taas tuut takaisin sinne kehoon ja hengitykseen ja sinne sisälle päin. Ja aina kun sä oot silmät suljettuna, sun on helpompi sulkea se ympärillä oleva elämä niin, että sä et mene sinne, mitä sun silmät näkee. Sitten kun meidän aistit on koko ajan käytössä, siis me kuullaan jotain, meidän mieli menee sinne, mitä me kuullaan, tai me nähdään jotain, meidän mieli menee sinne, mitä me nähdään. Meillä on koko ajan hirveästi kaikkea täällä pään alueella, mitkä koko ajan sekoittaa sitä meidän omaa sisäistä ääntä ja sitä meidän omaa sisäistä tilaa. Hyvä, 3 viimeistä hengityskierrosta tässä. Hyvä, ota sisään hengitys nenän kautta ja huokaset suun kautta ulos. Hyvä, sit lähdet hitaasti nousemaan sieltä ylös. Tuot kädet sinne reisien ja polvien päälle ja suljet hetkeksi aikaa silmät. Hengität keskustaa, jokainen ulos hengitys rentouttaa hartiat. Hyvä, sit otat käsillä polvet yhteen.
Nappaat sen blokin sieltä, tuot sen matalimmalla siihen maton yläosaan, tuot sen viltin siihen blokin päälle, se ei ole niin kova. Tuot kantapäät, päkiät yhteen niin, että jalkoihin tulee sellainen salmiakkikuvio. Sen käsivarren mitta, ranne, kyynär, taive, etäisyys, kantapää, häpyluu. Ja sitten tuut selin makuulle niin, että se blokki tulee sinne lapojen väliin, sydämen takaosaa ja nostat päälain korkeimman kohan sinne kohti lattiaa ja kädet auki sivulle. Ja sitten jäät hengittelee tänne. Nostat vähän leukaa pystyyn niin, että saat kurkkua auki. Jos se on liikaa, että ne polvet on auki sivulla, niin sä voit aina suoristaa jalat sinne matolle. Nyt siellä on samaan aikaan siellä on rintakehän avaus ja lantion avaus. Ja se on kevyt lantion avaus. Ja siellä on rintakehän avaus, taakse taivutus. Siellä on myös, sä saat avattua lapojen väliä. Ja lantio, sydämen takaosa, lapojen väliä ja poskilihakset on kaikki yhteydessä toisiinsa, niin katso, et pure hampaita yhteen. Eli avaa suuta niin auki kuin saat, tuot leukoja puolelta toiselle ja sitten jätät pienen raon sinne hampaiden väliin, tuot kielen sinne kitalakeen hammaspaletin taakse ja sitten lähdet yhdistää kuulo ja hengityksen. Hyvä, ota syvä sisäänhengitys nenän kautta. Ja huokaset suun kautta ulos. Hyvä, sitten lähdet varovasti tuomaan polvia yhteen ja suoristaa jalkoja sinne matolle. Ja sitten meillä on viimeinen minuutti tässä, se on noin 5-6 syvää sisään ja ulos hengitystä. Hyvä, ota syvä sisäänhengitys nenän kautta. Huokaise suun kautta ulos. Sisäänhengitä, hengitä, täytä vatsa, täytä keuhkot, hengitä ihan sinne hartioihin saakka. Huokaset suun kautta ulos. Hyvä, sitten vielä sisäänhengitys, täytä vatsa, täytä keuhkot. Hengitä sinne ihan ylös hartioihin saakka ja sitten pidätät vähän hengitystä. Pidätät vielä. Ja huokaset suun kautta ulos. Hyvä, sitten varovasti kierähdä jommalle kummalle kyljelle. Otat muutaman hengityksen siellä jommalla kummalla kyljellä. Ja kämmenen avulla otat itse sieltä pikkuhiljaa ylös istumaan ristiistuntaan matolle. Ja kun tuut sinne ristiistuntaan, niin taas ihan kunnolla otat käsillä istuiluita sieltä niin, että otat ronskisti sitä pehmustetta taaksepäin. Ei ole välikummin päin, oot ristinyt nilkat, tuot kädet polvien päälle, pyörätät hartiat taakse, muistuttelet ne kehon 4 kulmaa. Sitten tuot oikein käden ylös kohti kattoa ojentajan korvan kanssa samalle linjalle. Ja sitten kierrät oikein kämmen selän sinne vasemman polven eteen. Nostat vasemman käden ylös, ojentaja korvan kanssa samalla linjalle, katse kohti kättä. Pyöräytät vasemman käden selän taakse sormenpäille. Painat sormenpäitä lattiaan, että rintakehä nousee eteenpäin. Sisähengityksellä pidennät rankaa, uloshengityksellä kierrät katsetta ja leukaa kohti vasenta olkapäätä. Ota sisähengitys nenän kautta. Huokaset suun kautta ulos. Hyvä, palaat keskelle. Kädet polvien päälle, sisähengitys nenän kautta. Huokaset suun kautta ulos. Sitten
Tuot vasemman käden ylös kohti kattoa, linjaat ojentajat korvan kanssa samalle linjalle. Lähdet kiertää oikealle puolelle tuot vasemman kämmen selän oikean polven eteen. Tuot oikean käden ylös kohti kattoa, linjaat oikean ojentajan korvan kanssa samalle linjalle, kurotat sormenpäin ylöspäin, katse kohti oikeata kättä, pyöräytät oikean käden sinne selän taakse, painat sormenpäitä lattiaan. Sisähengityksellä työnnät rintakehää kevyesti eteenpäin, pidennät rangan. Ulos hengitys, kierrä leukaa oikeata olkapäätä kohti. Ota sisähengitys täällä. Ja ulos hengitys. Ja palaat takaisin keskelle. Tuo kädet polvien päälle. Ota sisähengitys nenän kautta. Ja vapautat suun kautta ulos. Tunne, miten hengitys virtaa vatsaan asti. Kasvot on pehmeät ja hartiat on rennot. Tuot kädet sivukautta ylös, kämmenet yhteen ylhäällä. Ja sieltä tuot kämmenet sydämen eteen. Taas yksi harjoitus tehty. Toivottavasti sait sinne tilaa, pääsit pois mielestä ja hengitys kulkee paremmin. Kiitos paljon.